No niin, se olisi sunnuntai ja 17. päivä ja tässä on nyt 10 päivää Ossi lähtöä polkupyörällä ja se ei varmaankaan veikkaasin oo suunnitellut yhtään mitään reittiä vielä etukäteen. Pitäis varustella se e-pätti, panna niitä telineihin tai niitä laukkuja mitä siihen tulee ja sitten tuli eilen viesti, että tänään aamupäivällä. Kello on nyt 9:06 ja oikein tiedä mikä Ossin aamupäivä on, mutta mä nyt kattelen vähän tästä etukäteen. Se on sellainen vajaa 1200 kilometriä. Olis se reissu, että seuraavaksi ruvetaan pistelemään siihen, sikäli kun se Ossi tuloo, niin e-pättiin niitä varusteita kiinni. No niin, mä hain jo Ossin työtä. Jutskaa vähän, että saadaan valmistautua. Ja se Ossikin sieltä pian tuloa. Tosiaan näin puolta päivin se Ossin aamupäivä. Mitäs meillä nyt täällä sitten on? Juomapulloteline. En mä tiedä mikä tää on, se varmaan tulee kiinni. Kilikello. Se pitää olla. Juomapullo. Etutarava teline, tavarateline. Nämä siihen sitten pistellään, joo. Tuon ruuvit oli tuossa. Nyt kun saadaan vielä Ossi työmaalle, niin, elikkä polkupyörä, niin sitten ruvetaan painamaan. No niin, on saatu Ossi työmaalle. Vihdoinkin. Aamupäivä. Eikö nyt oo vielä? On 10 minuuttia. Niin, mun aamu. Elikkä, mitäs tänään? Tänään varustellaan. E-pätti kunto. Pannahan nämä vermehet kiinni ja nuo pois ja tutkitaan. Sä oot tehnyt reittisuunnitelman valmiiksi ja varannut majoitukset ja... Joo, kaikki melkein on hoidossa. Eli ketot. Eli en mä vielä. Joo. Kyllä, 10 päivän päästä pitäisi olla niinku... Menon päällä. Niin. Joo. Tähän aikaan jo 50 kilometriä. Ainakin. Niin. On, joo. Helposti. Joo. Elikkä tänään tehdään reittisuunnitelma ja... Niin. Joo. Katsotaan niitä majoituksia ja muita hommia. Niin. Ja korjataan polkupyörä. Niin. Ei paljon muuta kerinyt tekemään kuin pyöräällä. Niin. Voi. Joo. Elikkä mihinkä se pannaan nyt se toinen juomapullo? Eikö tuohon johonkin mahdu? No, tuohon ruuhkaa siinä. Tässä on. Niin. Tuohon johonkin. Tuota vähän siirretään ja tuohon soittokello. Ja sekö on oikean käden? Joo. Se on oikean käden soittokello. Oh. Siinä luki oikein. Okay. Sitten me voidaan ottaa etäyhteys Teemuun, kun se lupasi olla meille konsoli. Ai jaa. Niin se on johonkin. No, kai se siellä reikas on vielä. Tulipalo ja tulvien kesken. Niin no. Niin. Haiseekohan savulta. Niin. Kato pessykkäyttä tässä. Oi. Eikö sekin hoidu tässä samalla? Sun pitää katsella sitä sellainen pumppu mukahan minun tuo autoventti. Joo, sellainen minipumppu. Niin. Se on. Joo. Poljettava sekin. Joo. Ei mitään. Yritetään hommia. Kokee. Etukori on tässä. Siinä. Tuossa on juomapulloteline. Porajalle terveisiä, että ne jäysteet kansi ottaa pois, mutta mä nyt sitten itse otin ne tähän raahan kyllä pois. Se on niin. On sillain mukavaa panna näitä ruuvia. Ajattelin mennä tänään vähän mettälle vielä. Mitä? Pakkas tuo vesisaari, niin ajattelin mennä vähän mettässä. Ai jaa, oikein niinku. Onko sä vielä käynyt? Oo. Mulla on mitään kuusiokolavaamia. On tuossa seinällä. Älä nyt vain lähde siihen Teemu-linjalta, ei puukkoja mihin näin. Mitenkä tämä nyt sitten pannaan? Mä otetaan sillä vain poltoon. Tuo on hyvä koko. Ei ole. Se pitää tehdä kaikenmoisia fyysisiä... Nuo pitää irrottaa, varmaan, tietysti. Ei ne mahdu sinne taakse. Niin, menisikö ne sinne taakse? Pannahan ne taakse. Kuinkahan sitten kun kääntää rattaita, niin... Pitääkö se panna sinne oikein tuokin?
Tuo nyt ainakin menee Tuo tuo. varmaan jää tuolta. Jäätä. Teemu. Lehtimäki ja Teemu. Elikkä soi Niin. Mä vielä vähän varmistin, että ne on kiinni. 6 päivää aikaa niitä varmistaa. Jos se nyt pannaan tuohon, niin mitä se sitten saa? Koitas nyt. Nyt se vähän se tuo jarru kyllä. Tuohon on nyt jarrun tuo. Okay. Tuo pitäisi vielä koukata tuolta. Niin, Tuo jarru. niin Eikö? saisi. Mutta sen saa täskin. Niin se on. Mä voin sen tehdä. Ja nuo on aika jyrkkiä käännöksiä jo tällaista Niin. polkupyörälle. Niin. Ei sitä tiedä. Ainakin maantiellä. Ei Mutta sitä- kaatuessa. Niin, ei sitä tiedä, kuinka jyrkästi se kurvat. Niin no. Se on kyllä, kun poraa tällaiset kunnon kokoiset reijät, niin tuo osumatarkkuus niin kyllä lisääntyy. Pultti. 6 millin pultille poraa 12 millin reijän, niin siinä on heti tila. No. Siinä on vähän toleranssia sitten. Näköjään se Siirrellä pitää olla. Jos ei silti satu nää reijät kohdalle, niin sitten meillä sopii. Tää oli aika tehokas tää lamppu. Tässä saa jäädä sitten vielä sille kameralle joku tyhjä paikka. Joo. Niin mulla jäi tuo operaatio, tuo juompullotelin. Se pysyy siinä. Eikä se on nyt tuossa toisessa kummia ollenkaan. Mikä? Mä ajattelin, että se pysyisi Kyllä paremmin. se pysyy paremmin, joo. Katsotaan, mulla on varmaan on tuolla käteisvarastossa. Niin, oho, mikä se on? Takarapakaari. Tässä nyt ihmeteltiin, että jääkö tämä tänne vähän niin kuin näin tämä. Roiskeläppä, mutta jää se vissiin. Mutta meillähän on tosiaan se tekninen tuku siellä Turussa, kun se on justiin näiden alojen asiantuntija. Se on vähän kaikkien alojen asia. Niin. Voidaan soittaa sille. Tekniselle tuolle pitää Soitaanko sille? Kyllä, melkein pitää. Se on kumminkin reikas. Ei huvittanut vastata meihin. Soitan uudelleen. Ei kannata enää soittaa. Kyllä se vaan. Ei jäitä kuin odottaa. Ja sulla on ne kaikki siinä. Mihinkä kamera pannaan? Tuo valo on jotenkin vähän niinku... Joo. Mihinkä se näyttää? Se ei ole aivan suoras nyt. Sen voisi periaatteessa laittaa vaikka tuohon, niin pullotelinen. Niin mä tämän pakko olla kaikki tuo. Ei sillä nyt oikein muuta paikkaa. Se on joko tänne tai sitten se on tuossa sarvessa. Se ei varmaan mene noin pieni. Ei meekään. Siihen pitää saada joku adapteri, että saisi vähän Passa pienemmän. valo. Ei se valo. Ei, Nyt se ei. Teemu soittaa. Kyllä tämä tästä. No niin. Eeva, tekninen tuki. Olette kamerassa ja kaiuttimella. Hienoa, kuulostaa tosi hyvältä. Miten voi palvella? No niin, katoppa kun pannahan tätä taakse tätä laukuntelinettä kiinni, niin se vain vissiin jää tuo rapakaari tuonne, mikä on kiinni, niin tuonne vain tuonne alle sitten niin kuin Se mulle vaan jää sinne
Okei. Kyllä. No Joo. niin, olin mä sitten vähän niinku oikeaskin. Et sä kyllä mä sanon. Mitä? Ei mitään. Tarkistetaan. Ossi vai rupes väittämään, että se oli oikeas, mutta ei se oo. Kyllä. Ihan varmasti. Ja eihän mulla mitään oikeasti hajua ollut sitä, miten se tekee, mutta kun sanoo vaan vahvasti jonkun mielipiteen, niin se on uskottavaa. Joo, kyllä. No ei sitten mitään. Niin. Kato, kun me aloitettiin, Nossi pisti viestiä aamupäivällä. Niin Nossin aamupäivä on 10:12. Joo, kuulostaa hyvältä, kun se lähtee tuollaisen reissulle, mikä on aikataulutettu organisointi. Mä lähdin aina yöllä. Joo, sehän on suunnitellut jo reitin ja majoitukset ja kaikki valmiiksi. No niin, loistavaa. Eli ei oo. Mä kerron ne tänään Mikille. Että onneksi mä en lähde matkaan. Lähde vaan. Eikö pitää mennä sinne Kreikassa kato justiin osilla. Niin, jos oot siellä Reikas taas silloin. Niin. Ai Sikajahdissa, en muista. Joo. Sillä tavalla. Me nyt vielä ruuvataan tätä sitten. Ruuvatkaa nyt, jos tulee lisäkysymyksiä, niin mutta kun soittaa vaan rohkeasti, niin kyllä mä osaan vastata. Joo, me soitetaan heti sitten. Hienoa. No niin, selvä. Kiitos se. Sieltä tuli vakuuttavaa tietoa. Niin on, tämä oli nyt. Eli yhtä ei tehdä niin kuin se sanoo. Mä oon oppinut siihen. Että... Joo, okei. Ei olisi Loiriskaan vissiin enää muuta ollut. Niin löysitkö sä sille telineelle mitään muuta paikkaa? Et. Ei. Pitäisikö etsiä? Miksi? Haippas tuolta yläkerran sieltä tietokonepöydältä se kamerateline, mikä tulee tuohon tankoon kiinni. Joo, heti kun sä saat sen ruuvin siihen ruuvattua. Niin mä huomaan, että sä pärjäät. Kyllä mä pärjään. No niin. En mä oo se pärjännyt. En mä oo se pärjännyt oikein. Mä huomasin. Nyt sä sitä imukuppia siihen saa. Annapa se isompi kuusiokola. Niin tämä tänne. Nykkö. Nyt sen. No nyt se sen astuu. Nyt se veti. Eikö kuitenkin tuohon mä sitä tarvitsen? Eikö tuolla oli reikä? Joo, ei mitään. Reikä löytyi. Joo, mä olin väärällä reijä. No niin, no sitten. Joo. No, joo, sä et niitä rilliä kato muistanut. Niin. Jollainen nuo pieni se on reikä. heti Niin... tällaista arppapeliä. Se jää aivan huomaamassa. Se oli tuu. Siinä. Mä en jo täällä. Jarrulevykkö on nyt aivan VD:ssä. VD on hyvä olla joka paikassa. Oho. Se on toista ruuvia siinä. Häh? Toista ruuvia. Mä kokeilen kans tuolta toiselta puolelta jo. Saa sitä. Hää meni sinne. Täällä on tämä valmiiksi. Niin sulle ei ole avaa. Ei. Laita sä. Okei. Mä kattan. Niin. Ketjut ruosteessa. Se on rasva. Et tietenkään. Ei paljon oo. Yhdestä kohtaa vaan. En mä vielä oo. Kato kun näin se on aika hyvä rasva. Mikrorasvaa. Niin. Seko on hyvä. Se on parasta. Onko se nyt siellä se? Oh, kyllä se sinne varmaan asettuu. Kuka nuokin? Tää koittaa. Siinä saa... Jälkikiristys. Koitapa sitä laukkua siinä. Sieltähän tulee ne sivujutskaksi sitten. Onks tällä väliä? Näin päin. Näin päin mä tämän laittaisin. Paan niin päin kuin haluaa. Oho. Sieltähän mäljähtää sitten sieltä sivulta niitä. Joo, tässä oli. Joo, tänne mahtuu. Niin, tää oli näin Jeesus. En mä oo näin kattonut. Oli näin suuri. Joo, sehän on Joo. teltta. Oh.
Kyllä, tänne mahtuu. Tarvittavat. Niin kyllä se kamera nyt tuossa. Voihan sen panna tuohon vähän keskemmän. Meneekö sä menet tänään pyörään? Kyllä mä vähän käyn aina kokeilees. Ja sitten mä käyn varmaan tuossa kuntopyörää myös. Varsinkin jos rupeaa oikein satamaan. Niin joo. Tuossa se varmaan on se kameran paikka. No niin, nyt on Tuo on pullotelineen ja Toinen. Tuo ja kaikenmoista kameratelinettä. Nyt sä ajat tällä niin 1200 kilometriä tällä ensi viikolla ja sä oot sitten valmiina keskiviikkona. Joo. Joo. Nyt mennään suunnittelemaan sitä reittiä tuonne tietokoneen. Ja. Yksi juttu muuten vielä. No. Lestaa vähän siitä tähän taaksepäin. Taappäin. Joo. Millä jumalaa? Siellä on katsot nuo. Sitä saa vähän siirrettyä. Okei. Se kun vielä tehdään, niin sitten on hyvä. No niin. Testailla. Ota sitten työkaluja mukaan, niin saat säärellä sitten. Sulla on siellä 6 päivää aikaa säärä. Niin on. Joo. Ei mitään. Nyt se siirretään ja sitten mennään suunnittelemaan reittiä. Elikkä mikä eka päivä? Sievi. Joo, eiköhän se sievi olisi. Sittenkö on Kiiminki. No sinne olisi seuraavat. Siitähän on hyvä reitti tuosta välistä menee. Eikö se on Tuu? Joo. Mehän tultiin silloin tätä tietä. Joo. Joskus kun se oli suljettu tuo. Tuosta pääsee Rovaniemelle. Onko se sitten Kiiminki Rovaniemi se 1 päivä? Sekin No niin. on 200. Sekin olisi hyvä. Mistä se vie? Se vie siitä. Siitä justi. Mutta joo, tuolta se vie sitä vanhaa tietä tuolta. 10 tuntia. Vähän paha. Ei niin. No niin. Onko se vaan yhtään ylähän niitä? En mä vielä. Tää on vähän mietintää ensin. Ei mitään mietitä enää. Päivä 3. Kiiminki Rovaniemi. Otan tähän nyt rollaa. Elikkä tämä on niinku keskiviikko, torstai, perjantai, sitten lauantai. Elikkä se on niinku Vuotso. Mitenkä meillä nyt menee? Eli keskiviikkona 27. päivä. Sä ajat Jalasjärveltä Ylivieskaan. 231 kilometriä. Sä yövyt siellä Käänpisessä. Yksi. Sitä voisi tehdä 5. Yksi oli ensin yli Käänpisessä. Sitten Ylivieskasta Kiiminkiin. Meet Samantahan. Se on lyhyt rykäisy. 153 kilometriä. Niin on. Sitten siitä Kiimingistä Rovaniemelle 224 kilometriä. Ota se vaihtuu tuohon. Täh? Se on vähän väärin siinä, mutta älä huolta. Ei kun niin onkin joo. Se Samanta ei ollut Kiiminki. Ei ollutkaan. Oli Haukiputa. Joo. Elikkä Ylivieska Haukipuras. Niin. Okei. Haukipuras Rovaniemi. Sitten Rovaniemeltä sä menit sinne Vuotsoon. Vuotso. Joo. Sitten Vuotsosta mennä sunnuntaina Utsjoelle. Jep. Ja mä ajan lauantaina Rovaniemelle, sunnuntaina Utsjoelle. Siinä ollaan yksi yö siinä Utsjoella ja maanantaiksi mettälle. Sä päästät sitten 30 kilometriä mökille ja Niin. lämmität saunat ja kannat vetet ja Joo, kaikki mahdolliset. Ja ruuat valmiiksi. Sitten me tuun mettiltä, niin siellä on kaikki valmiina. Ja sitten sä rupeat tiistaina mettästämään. Niin. Okei. Tällä suunnitelmalla. Tämä on nyt valmis. Sä rupeat varailemaan noita majoituksia ja tänään ja mä lähden mettään. Niin. Niin on. Ei mitään. Nyt on valmis systeemi ja seuraava video tulee varmaan sitten täältä matkalla pohjoiseen. Ollaan niinku oikein fyysisesti matkalla. Suunniteltu on tehty ja polkupyörä on varusteltu ja kaikki on sillä hyvässä mallisena.
katsotaan seuraava video.